Marko Kauppinen, uusi vanha tapparalainen, miltä on tuntunut paluu takaisin Tampereelle? No oikein mukavaa. Kyllä tässä on hikipinnassa saanut mennä hommia ja mukavaa ollut mukavia hetkiä. Miltä joukkue on vaikuttanut ja oletko päässyt hyvin sisään? No kyllä on päässyt. Tuossa on tosi paljon ennestään tuttuja kavereita. Että saanut juttu seuraa ja ollut hauskaa. Hyvin otettu vastaan. Ennen sua Kalpasta tänne tuli Vuotilaisen Jukka. Helpottiko se yhtään tuloa? No totta kai, mutta on tullut paljon muitakin. Tietysti Jukan kanssa oltiin paljon Kuopiossakin tekemässä, niin eiköhän meillä täällä jatko sama juttu. Kerro vähän Tapparan faneille, millainen jätkä Marko Kauppinen on? Mitä lupaat tuoda Tapparaan ja mitä sulta lupa odottaa? No kyllä mä ainakin haluan kiekollisessa pelissä auttaa seuraajia. Olla siinä niin kuin se yrittää olla liidaavia pakkeja ja yrittää auttaa joukkoita eteenpäin ja ylivoimalle tuo tehoja. Millainen motivaatio sulla tällä hetkellä on ja mitkä sulla henkilökohtaiset tavoitteet Tapparassa? No mulla ei mitään muuta vaikka, että joukkojen voittaja motivaatio on erittäin korkea. Tässä on niin iso halu mennä tällä kaudella pitkälle. Oot tosiaan aikaisemminkin pelannut Tapparassa. Millaisia muistoja sulla on tästä seurasta? No oikein hyviä. Että kaksi hienoa vuotta oli ja oltiin hyvillä siellä molemmilla vuosilla, mutta varsinkin toisella vuonna tuli loukkaantumisia paljon ja sitä kautta ehkä oltu playoffissa ihan virempi, mutta hyviä muistoja. Kerkesit yhden pelin pelaa ennen olympiataukoa. Miltä se peli tuntui TPS-ottelussa ja mitä itse kommentoisit omia otteita? No aika kylmiltä hyppäsin siihen, että systeemi on ihan erilainen tavalla, mihin oli tottunut Kuopiossa. Ja oli siinä vielä paljon hakemista, mutta eikä siitä lähde. Mitenkä Tappara on viettänyt tätä olympiataukoa? Hiki on pinnassa, niin kuin varmaan näkyy kuvasta. Oletko yhtään kerennyt katsomaan Sotsin olympialaisia? No kyllä, että kyllä tuossa on jännätty suomalaisia ja sanotaan näin, että Sami Aho ja Jarve Kultakylä toi itsellekin vähän kyynätä silmään, että oli mies pitkä ura hiihtänyt ja viimeinen hiihto, niin sai kultaa, niin onnea hänelle siitä. Mites Leijonien eiliset otteet Venäjää vastaan? No kyllä, että oli loistava joukkue pelaamista. Kyllä siinä näki taas joukkojen voimaa, että siinä systeemi hakkas yksin. Onko Tapparassa mitään samaa mitä Leijonissa? No kyllä meilläkin tietysti sports-peli on kaiken ajan on ja siitä lähdetään. Loppuun vielä Marko Kauppisen terveiset kaikille Tapparan faneille. Oranssien hallin ja kannustusta ja ääntä ja mennään pitkälle. Kiitos. Kiitos.